Hei kaikille, tänään mä haluaisin kertoa, miten mun treenit meni tammikuussa vuonna 2025. Tammikuussa mä pyöräilin paljon, juoksin ja uin uimahallissa. Myös kerran mä tein luistelujassa. Sää tammikuussa oli aika hyvä. Alussa oli pakasta ja paljon lunta, mutta sitten oli plussapuolella ja harvoin oli satavettä. Se on hieno sää, jos haluaisin mennä polkupyörällä töihin toimistoon, koska kun paljon lunta, se on aina vaikea mennä sinne. Mä kerran skipatan mun toimistolenki, mutta nyt mä yritän tehdä se kerran viikossa. Katsotaan, miten loput talvi menee. Tammikuussa pyöräilin, juoksin ja uin paljon. Käytin suunnilleen sama aikaan näistä urheiluista. Pyöräilin yhteensä 132 kilometriä, mikä on 1,5 kertaa enemmän kuin edellisessä kuukaudessa. Niin paljon pyöräilyä tuli pääasiassa sen takia, koska pyöräilin 4 kertaa toimistolle. Kotoa toimistolle on noin 15 kilometriä yksi suunta. Onneksi sää säili tämä, vaikka joskus oli todella kylmä. Kerran tuli oli erittäin kova, 9 metriä sekunnissa ja pakasta, joten kun tulin pyörällä kotiin, silmälaseihin oli muodostunut jääpuikko. Toinen oli uinti uima-alassa. Uin lähes 12 kilometriä 10 kertaa. 2 kertaa uin hyvin pitkä matkoja. Kerran 2 kilometriä 100 metriä ja toisen kerran 2 kilometriä 500 metriä. Kuten aina uin noin kerran viikossa toimistolla, kerran viikossa uima-alassa ja kerran viikossa valmentajan kanssa sunnuntaisin. Tammikuussa uinti eteni selvästi hyvin. Pystyin uimaan yli 2 kilometriä kerralla ilman, että väsymys oli kova. Uin hitaasti ja rennolla vauhdilla, melkein saman tapaan kuin kesällä järvessä. Silloin pystyin uimaan jopa 3 kilometriä kerralla tällä vauhdilla. En juossut kovin paljon tammikuussa, vain 44 kilometriä. Se on 1,5 kertaa vähemmän kuin edellisessä kuukaudessa. Maaliskuusta alkaen minun on lisättävä juoksujen määrä ja juoksumatka, koska tammikuun puolivälissä aion juosta täyden maratoni, 42 kilometriä. Se on ensimmäinen maratonini 6 vuoden tauon jälkeen. Kävelen kuten aina vähän. Pitkät kävelylenkit ovat aina hyvä palauttaminen päätreenien välillä. Mutta tammikuussa luistelin ensi kertaa tänä talvena. Luistelin vain kerran ja vain 5 kilometriä, mutta minulla on vielä suuri osa talvesta edessä ja toivottavasti pääsen ensi kuussa luistelemaan enemmän. Tällä kertaa luistelin kotoa lähemmällä jalkapallokentällä, mutta viime vuonna onnistuin luistelemaan ihan kunnon järven jalla muutama kerta. Näin treenasin tammikuussa 24 tuntia, mikä on suunnilleen sama kuin edellisessä kuussa. Yhteensä harjoittelin tässä kuussa 36 kertaa. Se on 5 kertaa enemmän kuin joulukuussa. Musta tuntuu, mun tammikuun treenit meni tosi hyvin. Mä pyöräilen paljon, juoksen ja uin. Ja jos sama vauhdissa menee lopputalvi ja kevät ja sitten kesä, sitten triathlonissa mä olen tosi hyvässä kunnossa ja se menee sitten tosi hyvin. Katsotaan, miten seuraava kuu menee. Toivottavasti kaikki järjestyy ja kaikki menee niin sujuva kuin viimeisessä kuussa.
Nähdään seuraava kuussa. Hei hei!